Olen Anna-Mari Kinnunen ja työskentelen tällä hetkellä Tapojärvi Oy:llä Tornion terästehtaalla koneenkuljettajana. Olen opiskellut osaossa Taivalkosken yksikössä kaivosalan perustutkinnon. Päädyin opiskelemaan osaoon, koska kaivosala on aina kiinnostanut ja alanvaihto tuli ajankohtaiseksi muutama vuosi sitten. Osaossa opiskelu oli mielenkiintoista, käytännönläheistä ja alasta sai muutenkin tosi hyvän kokonaiskuvan. Osaossa opiskellessa kävin puolen vuoden työssäoppimisjakson urakoitsija Tapojärvi Oy:llä Sotkamon Silverin kaivoksessa ja päädyin samalle yrittäjälle töihin heti kun valmistuin. Olen osaa alumni, koska haluan kannustaa alaa miettiviä hakeutumaan rohkeasti kaivosalalle. Osao. Kaikki on mahdollista.